Yksi tappo. Siellä on kaksi äijää sun alapuolella. Bunkerboosteri tulee, mä pistin sen siihen. Yksi crackki. Mä hoitelen sen loppuun. Noin, tappo. Yksi on siellä sun alapuolella. Tuu tänne päin, tuu tänne. Hyvä. Oi, nättii. Täällä on vielä vissiin ehkä yksi. Ehkä. Mä en voi tulla sinne, kun siellä on noin kaasut. Up, yksi ländää sinne. Tippu sinne monttuun. Tos. Hyvä. Toinen on siellä, mistä aloitettiin. Vihu tulee meidän reihin. Missä se on se vihu? Mä vedän bombidroonin siihen. Okay, sä pääsit sitten tarvittais hyökkimään. Crappi. Oh my god. Hyvä, täs! Almost. Yeah, this hyvä. Won the game. Control. Lataan. Jaan munit, koska mä tarvii lisää. No day. Vihu tuli. Jep. Tappo. Ja tietää missä me ollaan. Mä vedän tonne etukäteen. Huomi. Kontrolli katto, iso katto. Kauni. Hyvä. Tos tulee! Sain. Motherfucker. Akkoskerros on edelleen yks downissa. Check, toinen on elossa jossain. Mulla on päällä. Mulla on Breacher drone tässä näin. Kaks kakkoni. Breacher drone lähtee. Nice, bro. Mä vaan ootin, että ne tulee ulos ja pisti Breacher drone. Katsotaan tää replay. Ai se, jää, eihän mun Richard Ronista ollut mitään hyötyä. Jää kuulemma. Kesitty siihen. Paljon se olikin leikki. Oho! Ei puhuta noista.